tota... Tossa on tota oltu lomilla melkein 2 viikkoa. Käytin tuolla Islannissa eli Islantimaassa. Niin vähän tota... Siellä oli kivaa ja oli vähän kova tuuli ja oli vettä sattunut, että kun se on saari, niin tietysti siellä on vähän toi ilmasto on vähän tota vaihtelevaa. Mutta tota, sen loman jälkeen taas kiva palata tänne töihin ja ollaan tässä ajamassa joku aukko. Tässä on vähän haastava masto, eli ei oo mitään tasainen kivikoon alla ja aika hankalaa ajaa kyllä. Se tuossa kameran kuvalta varmasti en siitä näytäkään, mutta kun käy siellä oikein paikan päällä, niin sitten huomaa, että minkälainen tota joo, eli tuossa mä yritän nyt tällä kertaa laittaa noin pitkät, eli tuonne pohjalle ja tuossa mä olen iltavuorossa, niin tuolla pitäisi olla vaan pelkästään koivut ja lahot, eli tässä tuolla takana, niin käydään hakemassa ne, perutan tuonne. Tuolla on tota, toi perä on eilen ajettu, mä kävin tässä eilen ajamassa ja ei tarvi siellä kivikossa pomppailla. Mut tota, tällainen työmaa tällä kertaa ja joo, omakin motomies eli Dani on lomalla. Hän palaa nyt varmasti maanantaina töihin. Pikkuhiljaa alkaa noi talvilomat. Tää keli on vähän tota tällainen mikä on ja lumet sullaa ja ulkona on mukava ilma, aurinko, joka päivän aurinkoista ja lammin yli +10, eli tosi mukava ilma. Ja tota, joo. Hei mitä, tässä on kivaa täällä pikkukoneella, eli tuolla Elkillä vähän ajella. Tota, oma kone on siellä vielä huollossa ja todennäköisesti tällä viikolla se on valmis ja ensi viikolla sitten pääsee taas takaisin tuonne varmasti ajamaan, missä on toinen motokin. Niin, tota, mutta katsotaan nyt mitä saa ja mitä ei, mutta tota, talon aukko ja harvennus, niin tuolla on tota aika iso kuvio kyllä. Että iso kuvio siitä, niin ja tota, täällä on vaikka mitään, mutta ihmettelen, täällä on 3-metriset on noi kuidut. Eli koivukuitu, kuusikuitu, ne on kaikki 3-metriset, niin tää on tää metsähoidon yhdistyksen metsä, niin se vaan erikoinen. Niin harvinaista on, että on 3-metriset, mutta jossakin saattaa olla myös metsägrouppilla, en muista, mutta tuossakin oli silleen, että oli kaikki 3-metriset, mutta tota, se on vähän just huono, kun tällainen heikko paikka kivinen niin ja vielä joutuu ajaa näitä 3-metrisiä, niin sit pitää useasti tulla tänne takaisin. Ja tässä on tota, ei mahtu, en nyt testaillu mahtuuks tänne 2 nippua tänne pikukoneeseen, mut ei viiti särkeä siitä, niin te ajaa ihan yhdellä kuormulla. Ja sitten toinen elki, eli toinen kaveri on ajamassa toista elkiä ja tota, hän on siellä mun takana jossain, niin eli en ole täällä yksin, että hyvä, että
Tuolla jossain on myös motokin sekailee ja siellä on viimeinen kuvio sillä. Tekee ton maen päällä joku aukko siellä. Ja sit nyt on kiire noilla mäntytukkiin ja kuusitukkiin, niitä pitää niinku saada ensimmäisenä sinne laaniin. Ja sen takia nyt tässä on joka puolella puita, koska me käytiin vaan ajamassa näitä tukkeja ensin. Ja nyt käydään joo, ja tässä käy just tolleen, kun pomppaa ja kaikki lentää ihan helvetin. Ja nämä varusteet tippuu tästä kyydistä. Joo, niin arvelinkin, jos mä avaan ton auki, niin sit lentää kaikki helvetin. Nonni. No, ei oo ensimmäistä, ei. Sitten se, täällä on kaikkia varusteita, jos vaikka toi GoPro kiinnittää tonne jonnekin vyöhön ja sit kiipee mäkeä tai sitten ajaa crossipyörä tai mitä tahansa, niin täällä on kaikki. Eli täällä on kaikki nää jutskat tässä ja myös laturi myös löytyy ja kaikki. Eli tällaiset varusteet minulla on nyt. Vaikka mä en oo mikään ammattikuvaaja, mutta harrastusta varten niin tosi kätevä on tämä. Katsellaan nyt, jos laitetaan tuon laatikko kiinni, niin